Morjesta pöytään. Tänään mä halusin tulla kertoa teille, että mun mielestäni kirjailijan täytyy olla yritys. No niin, terve vaan ja erittäin lämpimästi tervetuloa Kynänvoiman Tube-kanavalle. Siitä on hetki, kun mä edellisen kerran tänne latasin sisältöä. Johtuu nyt siitä, että mä olen muuttanut. Mä pistin tuohon TikTokin ja Instagramin puolelle vähän videoa tuosta uudesta työhuoneesta. Vielä ei uskalla kokonaan näyttää, kun tää on pikkusen sekainen. Ja toinen syy sille, että miksi mä nyt vasta lataan tämän videon, on se, että mun edellinen video liittyy tähän kirjailijan asemaan, tähän kirjailijoiden avoimeen kirjeeseen päättäjille. Ja mä jäin vähän seuraamaan, että mitä tämän kanssa on nyt tapahtunut. Ja arvaatteko, mitä on tapahtunut kirjailijan aseman eteen sen kirjeen jälkeen? No, ihan oikeassa olette. Ei yhtään mitään. Kirjallisuuden arvonlisävero on noussut. Kirjallisuuden ja kulttuurin tuesta yleensäkin sieltä on leikattu. Ehkä se on se yhteiskunnan linja, että nyt tällä hetkellä leikataan joka asiasta. Mutta mennään vähän tarkemmin kohta noihin leikkauksiin ja muihin. Mutta mä jäin odottaa, että mitä tässä tapahtuu. Ja mä oon seurannut tuota keskustelua siitä. Tosi monet on kritisoinut sitä, että kulttuurista leikataan. Tosi monet on kritisoinut sitä, että kirjallisuudella ei elä, kirjoittamalla ei elä. Ja ennen kuin mennään aiheeseen nyt yhtään sen tarkemmin, niin pakko kiittää edellisen videon palautteesta. Edellinen video käsitteli siis sitä 4 kohdan kirjettä, joka oli päättäjille tehty. Sen oli allekirjoittanut tuommoinen 1000 kirjailijaa reilu. Ja mä olin sen kirjeen kanssa eri mieltä. Mä perustelin sitä siinä edellisellä videolla. Se herätti tosi paljon keskustelua. Ja mua ei ole itse asiassa ikinä ennen kutsuttu miksikään yövartijavaltion kannattajaksi tai se oli oikeastaan mahtavaa, että se herätti semmoista keskustelua, että mä koin vähän joutuneeni niin kuin someraivon kohteeksi. Niin, että joku hermostui siitä, mitä mä tein. Ja se on mun mielestä se on ihan ok. Tällainen setämies kestää sen kyllä sen palautteen. Ja sitä saa tulla. Mä en muuttanut edelleenkään mielipidettäni siitä, mitä mä laitoin. Ainoa, että mä kritisoin viimeksi aika vahvasti apurahoja. Ja tämän saamani palautteen takia, niin mä oon suhtautunut niihin nyt eri tavalla. Eli mä olen muuttanut mieltäni sen keskustelun palautteen takia. Eli mun mielestä sitä ei voinut laskea kirjailijan palkaksi. Mutta nyt mä oon sitä mieltä, että sen voi. Mä teen siitä erikseen tubevideon, koska edelleen mä oon sitä mieltä, että se ei voi olla kirjailijan pääansio. Mutta jutellaan siitä sitten erikseen. No okei. Aika usein keskustelu menee siihen, myönnän itsekin tehneeni semmoista, että mä vaan kritisoin jotain asiaa, mä syytän jotain asiaa, eikä mulla tarjota mitään vastineeksi. Mä viime kerralla sanoin jo, että mulla voi olla jotain vähän ajatuksia, mä heittelinkin vähän tätä yhdistyshommaa, ja mä ajattelin, että tällä kertaa mä pureudun siihen lähemmin. Eli mikä se minun ratkaisu olisi siihen, miten kirjailijat nyt, no ei nyt ehkä jokainen kirjailija pääse kirjoittamaan ammatikseen, vaan se, että miten kirjailija voisi tienata sillä työllään enemmän. Joten hyvä, ei muuta kuin käydään asiaan. Eli tästä tämä koko homma lähti liikenteeseen. Tämä oli tämä kirjailijoiden avoin kirje, ja mä otin kantaa sitten näihin asioihin, mitä tässä ajettiin, ja mitä muutoksia täällä haettiin, ja sitä, että minkä takia mä en kannata näitä muutoksia. Ja mun mielestä tässä kirjeessä on erittäin hyvin käyty läpi tämä kirjailijan tulonmuodostus. Niin miten se raha sieltä jakautuu? Kuka sieltä tienaa mitäkin? Tosi paljon on kritisoitu esimerkiksi sitä, että tällä hetkellä valtio tienaa kirjailijan kirjasta enemmän kuin kirjailija itse. No okei, fine, se on ihan hauska tommonen argumentti ja heitto. Tosiasia on kuitenkin se, että kirjailijan työstä on valtaosa toimijoista tienannut enemmän kuin kirjailija itse. No hyvä. Onko tämä sitten oikein? Että siitä jää noin. No se on sitten taas kiinni siitä katsontakannasta. Mun mielestä se on, jos toi on se markkina-arvo, niin sitten se on oikein. Okei, mä teen jotain. Mä oon alkutuottaja. Mietitään, mun mielestä kirjailija on alkutuottaja siinä, kun ihan kuka tahansa muukin maanviljelijä tai joku karjajalostaja, niin se on alkutuottaja.
se tuottaa jotain ja sillä lopputuotteella on joku arvo. Ja se, että se lopputuote saadaan myytyä, niin siinä on aina joku ketju välissä. Ja se ketju ottaa siitä lopputuotteesta sitten aina oman osansa. Ja jos ei sitä lopputuotetta myydä, niin se on vähän huonompi homma ja sitten sitä lopputuotetta ei kannata tehdä. Ja nyt jos me ollaan tästä eri mieltä, niin sitten ehkä kannattaa lopettaa tässä vaiheessa videon katselu, koska me ollaan sitten sen verran eri linjoilla, että jos me erotetaan kulttuuri tästä tämmöisestä ajattelusta, että kulttuuria tehdään ihmisille, eikä mun mielestä kulttuuria ei voi tehdä instituutioille, vaan kulttuuriakin tehdään ihmisille, jotka sitä kuluttaa. Ja jos tästä ollaan eri mieltä, niin sitten me ollaan eri mieltä. No nyt sitten ennen kuin mennään tuohon, mikä mun mielestä tässä asiassa on ratkaisu, niin kurkataan vähän sitten noita leikkauksia. Eli tästä kirjeestä huolimatta kirjan arvonlisävero nousi ja taide ja kulttuuri sitä leikattiin. Onko se vahvasti, onko se heikosti, se vähän riippuu nyt sit siitä, miten sitä halutaan ajatella. Jos tuosta katsotaan, että tällä hetkellä 535 miljoonaa on kulttuurin ja taiteen määräraha ja viime vuoteen verrattuna se on 17,4 miljoonaa euroa vähemmän, niin silloin kyseessä on tuommoinen 3% pikkusen reilu pudotus. Onko se paljon, onko se vähän, se nyt jää sitten jokaisen meidän itse arvioitavaksi. Onko tämä oikein, että sitä pudotetaan? Mun mielestä on. Kaikesta täytyy leikata tänä päivänä. Meillä on vähän turhan iso toi julkisen sektorin kulut. Ja mitä se sitten tarkoittaa? Mun mielestä se tarkoittaa sitä, että erityisesti kirjailijoiden ja taiteentekijöiden täytyy keksiä uusia tapoja, miten ne tienaa sillä, mitä ne tekee. Koska koko ajan tulee keinoälyä, koko ajan tulee jotain muuta, mikä tavallaan syö sieltä kustannuksia sieltä prosessista. Se ei kuitenkaan näy nyt siellä lopputuottajalla. Se ei näy esimerkiksi, nyt on paljon ollut puhetta näistä maanviljelijöistä, niin jos Kesko, SOK, jos ne keksii jotain siistiä, ne keksii jonkun keinon vähentää sitä prosessin kustannuksia siinä välillä, niin ei ne anna sitten sinne loppukuluttajalle, ne pitää sen itse. Onko sekin sitten oikein tai väärin, en mä tiedä. Jokaisella meistä on siitä oma mielipide. No nyt sitten, kun tämä tilanne on näin, niin oletetaanko me, että tämä paranee nyt jotenkin? Paraneeko tämä sillä, että me kirjoitellaan avoimia kirjoja? Paraneeko tämä sillä, että me marssitaan tuolla kaduilla? Ei varmasti parane. Ei päättäjät voi tehdä ratkaisuja sen mukaan, miten ihmiset nousee barrikaadeille tai mitä mieltä ne on. Heillä on omat realiteetit, millä he taloutta seuraa, mitä päätöksiä he tekevät. Näin se sitten on. Joskus vaikuttaa, joskus ei vaikuta. Se, mitä mä halusin nyt sanoa, on se, että mun mielestä kirjailijoiden täytyy itse ottaa enemmän tästä pumpsista. Kirjailijan täytyy saada enemmän siitä, mitä se tekee, mutta vastineeksi sen täytyy antaa siitä pikkusen enemmän. Ja mun ratkaisu on sitten seuraavanlainen. Eli miten saadaan lisää kirjailijalle? Ja niin kuin mä sanoin, niin mun mielestä tämä homma lähtee siitä, että kirjailijan täytyy olla yrittäjä. Ja minkä takia kirjailijan täytyy olla yrittäjä? Niin sen takia, että se pääsee kiinni isompaan osaan siitä lopputuotteen hinnasta. Ja tämä sen takia, että jos kirjailija tienaisi enemmän siitä yhdestä myydystä kirjasta, niin se tarkoittaa silloin sitä, että se saa joko enemmän siitä ketjusta, kun se lopputuote päätyy lukijalle, tai sitten se kirja maksaa lukijalle enemmän. Ja me tiedetään se, että jos joku tuotteen hinta nousee paljon, niin kuin esimerkiksi nyt alvin seurauksena suoraan 4 %, niin se vaikuttaa sitten siihen, että kirjoja ostetaan vähemmän. Lukutottumukset muuttuu, kirjojen muoto muuttuu, e-kirjat, äänikirjat. Eli se menee tämmöiseen digitaaliseen muotoon sen takia, koska se on helppoa. Ja se vaan pienentää kirjailijan tuloa. Niin silloin me ei voida myöskään sille äänikirjalle laittaa ihan tolkutonta hintaa sen takia, koska tarjontaa on niin paljon. Ja kun tarjonta ja kysyntä kohtaa toisensa, niin sitten se hinta määräytyy sen mukaan. Sama niin kuin e-kirjoille. Että jos me pantaisiin e-kirjalle hintaa 25 €, niin fine, joku ehkä ostaisi sen.
mutta aika moni jättäisi silloin ostamatta. Ja silloin kun sen kirjan hinta on 6 euroa, niin sitä ostetaan enemmän. Mutta sitten niin kuin voitte ymmärtää, että sit se massi, joka siitä tulee kirjailijalle ja koko muulle sille ketjulle, niin se on pienempi. Hyvä. No nyt sitten, jos kirjailija on yrittäjä, niin miten se vaikuttaa tähän? Ja tähän mun mielestä kirjailijoilla, yrittäjillä pitää olla erittäin vahva yhdistys. Ja tämä sen takia, että maailmassa kaikki oikeastaan kaupallinen ja tämmöinen, että jos sä saat jotain, niin se perustuu volyymeihin. Jos sä saat paljon rahaa, niin se tarkoittaa sitä, että sun tuotteita myydään paljon. Se menekki on iso. Ja jos sä saat jostain tuotteesta ison alennuksen, niin sekin yleensä vaatii sen, että esimerkkinä nyt se, että jos IKEA valmistaa huonekalun, niin sille IKEAlle maksaa se huonekalun raaka-aine maksaa huomattavasti paljon vähemmän kuin se, että jos minä pistäisin tuosta oman pikku huonekalutehtaan pystyyn ja soittasin jollekin puujalostamoon, että minä tarvitsen vanerilevyä tämän verran, niin tämä verta vanerilevyä maksaa mulle aivan eri määrän kuin mitä se maksaa IKEAlle. IKEA ostaa isolla volyymeilla, minä ostan pienillä, sen mukaan määräytyy alennusprosentit. Ja näin saadaan sitten taas painettua sitä hintaa alas. Ja nyt jos kirjailijoilta on monta, ne on tämmöisen laajan yhdistyksen alla, ja se yhdistys neuvottelee kirjailijalle sopimukset, niin kuin esimerkiksi nyt painattamisesta, niin silloin se painattaminen on halvempi, kun se neuvotellaan sille yhdistykselle, jolla on vaikka 1000 jäsentä, kuin että minä itse Fantacorina soitan painotaloon ja sanon, että minä tarvitsen nyt 500 kappaletta kirjoja, niin se hinta sille yksittäiselle kirjalle on aivan eri kuin mitä se on esimerkiksi VSOYlle. Ja VSOYlläkin se tarkoittaa, että he painattaa volyymeissa, heidän painomäärät on isoja, niin totta kai heille myydään se silloin niin halvalla, kun se on mahdollista niin, että siinä on vielä jonkun verran järkeviä katteita sille painotalolle. Ja tämän takia, jos ne ihmiset, jotka kaikki Suomen kärkikirjailijat, jotka allekirjoitti sen yleisen kirjeen, avoimen kirjeen, niin jos he perustaisivat yhdistyksen ja jättäisivät siitä välistä pois kustantamot ja yhdistyksen hallitus neuvottelisi nämä hinnat, niin silloin sille kirjailijalle jää paljon enemmän. Ja minkä takia sille jää paljon enemmän? Se johtuu nyt siitä, että silloin se esimerkiksi äänikirjasta, jos on 2-3 euroa on se kustantamon saama osuus, niin silloin se 2-3 euroa olisi se osuus, mikä maksetaan sille kirjailijayritykselle. Eli esimerkiksi Aapo Leisio AY, avoin yhtiö, olisi silloin se, jolle se tulo maksetaan. Ja se, että Fantacor on esimerkiksi noiden mun kirjojen kanssa niin pieni, että mulla ei ole mitään asiaa BookBittiin, mulla ei ole mitään asiaa Storyteliin, ja jos mä soitan johonkin Silensiolle, niin se kirjan äänittäminen äänikirjaksi on aivan eri hintaista kuin mitä se on esimerkiksi VSOYlle. Hyvä. Okei, rupeatteko te saamaan ajatukset kiinni? Mennään eteenpäin. Mitä tämä yhdistys sitten tekisi? Eli nyt meillä olisi sitten yhdistys, jossa jokainen kirjailija, sillä on Y-tunnus. Y-tunnuksen perustaminen nyt on suhteellisen helppoa. Se voi olla joku just avoin yhtiö tai sitten se voi olla vain yksittäisen elinkeinon harjoittajan Y-tunnus, joka on kaikkein selkein kirjanpidollisesti ja muuten. Niin mitä se tekee? Niin tämä yhdistys tekisi ihan kaiken, mitä tarvitaan. Se ei välttämättä tee mitään. Jos siellä on joku semmoinen oikein yrittäjähenkinen kirjailija, joka haluaa tehdä kaiken itse, esimerkiksi mä oon tällä hetkellä, mä oon yrittäjä, niin mä teen aika paljon kaikkea itse. Mä tilaan kirjat ja markkinoin ja teen kirjanpidon ja kaikki tämmöiset, mä hoidan ne itse. Se massi, mikä tulee sisään sitten, niin se jää sitten mulle. Tai oikeastaan se jää Fantacor Oy:lle. Ja toisaalta siitä otetaan sitten kulut pois. Tämän yhdistyksen etu olisi se, että esimerkiksi jos mä soitan Maikkarille ja sanon, että mä haluaisin Fantacor Oy:lle nyt uudesta kirjasta Kolmisielu, niin telkkarimainoksen. Sen hinta on tosi paljon. Ja yksittäisesti minulle sen maksaminen, niin
se on siinä ja siinä, että kattaako se edes sitten, ottaako lainaa sen takia, että laittaa telkkarimainoksen ja toivoo, että kirjoja ostetaan. Ehkä kannattaa, ehkä ei kannata, ehkä siitä ei jää kuin velat. No nyt sitten, jos tämä homma tehtäisiin niin, että se tehtäisiin tällä yhdistyksellä, niin jokainen yhdistyksen jäsen, joka haluaa, maksaa siitä yhdestä telkkarimainoksesta tietyn pumpsin. Ja sitten jos yhteen telkkarimainokseen ei mahu, niin tehdään 2 niin, että se kustannus siitä yhdestä mainoksesta jakautuu usein eri toimijan kesken. Se pienentää kustannuksia ja se lisää sitä näkyvyyttä valtavasti. Ja silloin se olisi sen yhdistyksen TV-mainos, jokainen joka haluaa, niin voi lähteä mainostamaan. Yhdistys neuvottelisi silloin Maikkarin tai Nelonen Median kanssa sen hinnan, paljonko se maksaisi, mitä se telkkarimainos maksaa, ja jokainen ottaa siitä sitten sen oman lohkon. Ja mitä isompaa se toiminta on, niin sitä halvempia ne telkkarimainokset on. Mitä enemmän siinä on jatkuvuutta, sitä halvempaa se toiminta on, niin sitä vähemmän se maksaa sille yrittäjälle. Ja silloin, jos sä haluat lähteä jakaa sitä 2-3 euron osuutta tai sitä noin 5 euron osuutta siitä fyysisestä kirjasta, tai silloinhan se on taas paljon enemmän, koska sä tienaat siitä fyysisestä kirjasta sen kustantamo 15 euroa, niin sä laitat siitä 15 eurosta niin paljon siihen mainontaan ja markkinointiin, kun sä vaan suinkin itse haluat. Ja se voit jutella siellä yhdistyksessä olevien toimijoiden kanssa. Esimerkiksi yhdistyksessä voi olla fantasiakirjailijoiden lohko, ja sitten nyt tehdään yhteinen fantasiakirjamainos, jossa käydään läpi kaikkia yhdistyksen vaikka sinä keväänä julkaisemia fantasiakirjoja ja sitten lyödään niistä TV-mainos. No niin, sitten sama niin kuin arvostelu ja oikoluku. Tuolla on tosi paljon hyviä freelancer-oikolukijoita, arvostelijoita, joita voidaan käyttää. Tehdään yhdistyksenä heidän kanssa sopimukset, että tiettyyn massaan hinnat on tietyt, jolloin taas se yrittäjä säästää. Se saa halvemmalla sen, sille jää enemmän siitä 15 eurostaan käteen, minkä se lopputuote kuluttaja, tai minkä se siitä lopputuotteesta saa, kun kuluttaja sen ostaa. Samalla tavalla kustannustoimitukset, tuolla on paljon freelance-kustannustoimittajia. Painatuslogistiikka, tästä vähän jo juttelinkin, että totta kai jos mä soitan johonkin painotaloon ja sanon, että mulla on 360 kirjailijaa, niiltä tulee näin paljon kirjoja ja ne jokainen tilaa niitä esimerkiksi 30 vuodessa, niin se määrä on iso, joka laskee taas sen koko. Eli silloin yhdistyksellä on painatushinta ja jokainen yhdistyksen jäsen saa painattaa sillä hinnalla ne omat tuotteensa. Sama koskee kirjanpitoa, markkinoinnista puhuttiinkin jo. Ja ajatus tässä on se, että sinä itse kirjailijayrittäjänä päätät, mitä sä sieltä otat vai otatko mitään. No niin, mitä ajatuksia herää? Tästä voidaan vääntää ja jutella ja keskustella lisää. Ja ehkä se mun ajatus on se, että jos jollain on kiinnostusta, niin mulla on tällä hetkellä tuommoinen kirjoittaja.fi verkkosivusto tossa, joka on ollut vuosia ylläpitämättä. Mä voin Fantacorina perustaa yhdistyksen ja ruvetaan katsoa, mihin tämä johtaa. Ja jos teillä on joku muu ajatus, miten sitä lähdetään vetämään, niin ilman muuta. Mä oon innokas ja aktiivinen ja messissä. Yhdistyksissä aika usein käy niin, että se tavallaan syö vähän sitä omaa tarkoitustaan sen takia, että se rupeaa työllistämään ihmisiä. Tämä yhdistys ei saa työllistää yhtään ihmistä. Siellä ei saa olla palkattuna mun mielestä ketään, vaan sen täytyy toimia niin, että kierrätetään niitä yrityksiä, ketkä on sen jäsenenä, jotka istuu yhdistyksen hallituksessa, hoitaa niitä asioita, miettii. Siellä voi olla vaikka vuosi kerrallaan joku vastuullinen, joka vastaa esimerkiksi markkinointisuhteista tai näin. Ja silloin siitä ei tule ikään kuin suojatyöpaikka, joka pumppaa jotain valtion tukia siihen, että se toiminta pyörii. Ja jäsenmaksut täytyy vuositasolla olla sillain maltilliset, koska sen kulut täytyy olla niin pienet, että se ei taas sit vaadi sitä, että jäsenmaksut on 7 000 € vuositasolla, että toiminnanjohtaja voi ostaa Mersun. Koska siitä ei nyt ole kysymys, vaan nimenomaan siitä, että tehdään yhdessä ja tehdään ikään kuin vapaaehtoistoimin, mutta samalla kun ajetaan omaa etua, niin ajetaan muiden kirjoittajayhdistyksen etuja. Ja tuleeko tässä sitten taas se, että joku on aktiivisempi kuin joku toinen? No totta,
menisin kiroilla. Totta kai tulee. Aina joku on aktiivisempi kuin joku toinen. Ei me olla samanlaisia. Joku kirjoittaa paremmin kuin joku toinen ja näin. Mutta ei se haittaa mitään. Se, että jos sitten jonkun vapaamatkustajuus ärsyttää, niin tehdään säännöt sitten, jotka torppaa semmoisen, että esimerkiksi, että jos sä haluat olla täysmääräisesti täysillä alennuksilla mukana vaikka mainonnassa, niin sun täytyy todistetusti tehdä joku tietty työmäärä sisään siihen tai edistää sen yhdistyksen toimintaa. Mutta kaikki kirjamessut ja kaikki, siellä olisi omat osastot yhdistykselle ja tälle me jätettäisiin se kustantamo pois siitä välistä, koska tosiasia on se, että vielä enemmän kuin valtio, niin vie se kustantamo. Ja jos joku on tästä eri mieltä, niin se on väärässä. Yes. Eli siinä oli se, mitä mä halusin sanoa. Tässä on omat haittapuolensakin. Kukaan ei tule silloin tuomaan sulle kustannussopimus nenän eteen ja sanoo, että vedä nimi tohon. Sä et voi postaa niitä kuvia someen, vaan koska sä vastaat itse siitä, että mitä sä teet, mitkä on ne kustannukset, mihin sä käytät. Ja semmoisia ilmaisen viinan tapahtumia tulee varmasti aika paljon vähemmän. Ja jos se on semmoinen kustantamon glamouri, että jos te haluatte sitä, että joku hoitaa kaiken teidän puolesta, kutsuu teidät välillä kaljalle, käytte kustannustoimittajien kanssa kahvilla ja joku muu kuittaa laskun, niin se on sitä ja sitten se täytyy vaan hyväksyä, että se teidän siivu siitä kirjasta on pienempi. Toisin sanoen tämän videon perimmäinen tarkoitus oli se, että tehdään me kirjailijat itsellemme se siivu sieltä välistä, mikä on otettavissa, päätetään itse niistä meidän kustannuksista, tienataan enemmän sillä omalla kirjallisella työllä ja kuitenkin pidetään huoli, että meillä on takana semmoinen organisaatio, jolla on ne ison kustantamon edut. Jos sä tykkäsit tästä sisällöstä, niin arvostaisin tosi paljon, että heitä peukkuu ylös. Jos et tykännyt, niin heitä peukkuu alas. Arvostaisin siinä myös, että heität vähän kommenttia, että miksi et tykännyt, miksi oot eri mieltä. Niin jutellaan asiasta, jos haluat jutella, ei ole pakko. Ja erityisesti jos kiinnostuit, niin www.fantacor.com, sieltä löytyy mun yhteystiedot. Niin heittäkää viestiä, heittäkää somessa, löydyn nimellä kirjailija Aapo Leisio tai Alapo 80 tuolta TikTokin puolelle, niin tulkaa sinne, heittäkää viestiä, jutellaan ja katsotaan, lähdetään viemään tätä hommaa eteenpäin. Tällä kertaa mulla ei ollut muuta, mutta Simo Frangeni lainatakseni, niin se on iso kokoinen moro.